Mulla on ollut kyllä järkyttävää havaita tämä niin opposition ihan poltetun maan taktiikan halu, vaan kerta kaikkiaan estää, jarruttaa. Mutta onko oppositio estänyt Sari Essayah ja onko siellä jarrutettu eduskunnan käsittely? Hallitus on ihan itse saanut aikaiseksi sen, ettei ole voinut tuoda niitä esityksiä, jotka olisi mennyt sitten perustuslakivaliokunnan nooteista läpi. Mä kyllä rehellisesti tunnustan, että kyllä minä ainakin parhaani mukaan viivytin ja olin varmistautunut vielä täysistunnossa viivytyskeskustelu, jos sote olisi sinne hyvä, tullut. Joku sen myöntääkin se ei ole. Mä olin jo kirjastosta lainannut kirjoja puheiden kirjoittamista vaan. Se ei ole poltetun maan taktiikkaa, vaan Juhana, me ollaan vaan ihan eri mieltä siitä, olisiko tämä ollut muutos parempaa vai huonompaa.